No niin, oikein paljon tervetuloa kaikki tälle Isomannan kirjastoon. Meillä on tänään mielenkiintoisia aiheita liittyen Länsi-Uudenmaan palveluihin. Mutta ennen kuin mennään niihin, niin esittelen itseni, eli Mia Laiho, kansanedustaja kokoomuksesta ja eduskunnassa sosiaali- ja terveysvaliokunnan varapuheenjohtajana toimin sekä täällä Länsi-Uudellamaalla aluehallituksen puheenjohtajana ja taustaltani on lääkäri koulutukseltani. Nyt tosin eduskuntatöissä ja näissä kunnan ja alueen hommissa riittää tehtävää, että en ole nyt vähän aikaa lääkärin töitä tehnyt, mutta tiiviisti toki niitä seuraa. Eli meillä on tänään aiheena omalääkärimalli, mitä Länsi-Uudellamaalla on aloitettu. Ja meillä on siitä kertomassa Markus Paananen, terveyspalvelujohtaja. Ja sitten meillä on ikääntyneiden palveluista Tuula Suomela on puhumassa niistä. Ja myöskin kaikkea, mitä niiden ympärillä muuta on, ensinnä näitä palveluita, mutta myöskin mitä ollaan kehittämässä, uudenlaisia ratkaisuja. Ja niin kuin olette kaikki saaneet huomata myös julkisesta keskustelusta, niin on puhuttu paljon hyvinvointialueiden taloudellisesta tilanteesta, miten rahat riittää ja miten palvelut turvataan. Ja nythän Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue on kohta 3 vuotta vanha. Me ollaan aloitettu tilanteesta, jossa meillä on ollut monta kuntaa täällä Länsi-Uudenmaalla, Espoo suurin, ja on ollut aikamoinen muutosprosessi saada kaikki saman sateenkaaren alle. Tietenkin se on henkilöstön kannalta iso asia, mutta myös asukkaiden ja toimintojen kannalta, että vähitellen nähdään tämä Länsi-Uusimaa kokonaisena alueena ja myöskin ne palvelut on tarkoitettu koko Länsi-Uudenmaan alueelle. Toki sitten huomioidaan se alueellisuus niin, että ne lähipalvelut on saatavilla, semmoiset, jotka tarvitaan lähellä saada, ja sitten taas palveluita, joita käytetään harvemmin, voidaan myös keskitetymmin saada. Ja se, mikä on erityisen hyvää esimerkiksi näissä digitaalisissa palveluissa, mitä on kehitetty, etävastaanotot ja myöskin asiointi sähköisesti, niin sitä palveluahan me voidaan viedä. Esimerkiksi jos täällä Espoossa on ammattilainen joltain tietyltä sektorilta, niin voi viedä sitä omaa ammattitaitoa sitten sinne Hangon perukoillekin saakka, koska Hanko on viimeinen, mitä tähän alueeseen kuuluu. Et paljon on mahdollisuuksia myöskin nyt meidän koko alueella, ja myöskin potilastietojärjestelmä on hiljattain kilpailutettu. Meillähän on tällä hetkellä useita, taitaa olla jotain 10 tai enemmänkin potilastietojärjestelmiä, ja se on asettanut tietyt haasteet, reunaehdot myöskin, että millä tavalla on voinut vaikka aikoja antaa eri kuntien alueet, siis kuntien alueelta, missä fyysisesti ne palvelut sijaitsee, koska periaatteessahan espoolainenkin voisi varata, vaikka ottaa ajan Kirkkonummelta, Kauniaisista tai Lohjalta. Sitten kun meillä on yhteiset tietojärjestelmät, niin tämäkin on helpompaa myös henkilökunnalle tarjota mahdollisuutta myöskin toiselta vähän kauempaakin, jos se ihmiselle sopii eikä ole estettä tai ole sille suunnalle asioimassa tai muuta. Ja ennen kaikkea pystytään niitä palveluita ja osaamista hyödyntämään. Ja niissä palveluissa, missä ei tarvita sitä fyysistä vastaanottoa, niin siinä on paljon mahdollisuuksia, mutta niistä Markus varmasti kertookin, mitä meillä on innovaatioita täällä Länsi-Uudellamaalla tehty. Ja täytyy sanoa myöskin Länsi-Uudenmaan osalta, että meillä on sellaisia projekteja, mitä tällä hetkellä seurataan myös valtakunnallisesti hyvin tiiviisti, koska täällä on tehty sellaisia ratkaisuja, että katsotaan, että miten ne lähtee toimimaan ja voisiko niistä olla mallia myöskin koko muulle Suomelle ja hyvinvointialueelle.
hyvinvointialueet on hyvin erilaisessa tilanteessa Suomessa tällä hetkellä. Et jos me ajatellaan taloudellisesti, niin me lähdimme Länsi-Uudellamaalla myöskin hyvin vaikeasta tilanteesta. Meillä oli merkittävä alijäämä, mutta ollaan saatu sitä hienosti kurottua umpeen ja on tehty myöskin sellaisia ratkaisuja, joilla on pystytty tekemään taloudesta, sopeuttamaan taloutta kuitenkin niin, että samalla turvattu palvelut ja saatu parannuksia kehitettykin paljon ja myöskin monet palvelut on parantunut, mutta en vie tässä nyt meidän asiantuntijoiden esityksiä. Voidaan näistä asioista keskustella tässä välilläkin, että varmaan se hoitoonpääsy on yksi asia, mikä paljon keskusteluttaa ehkä täälläkin ja mistä olette kiinnostuneita, niin siltä osin on myöskin parannusta tapahtunut. Mutta mennään itse aiheisiin. Meillä on tosiaan Markus Paananen ensimmäisenä pitämässä puheenvuoroa ja estradi on sinun, ole hyvä. Niin, kiitos. Hyvää alkuiltaa kaikille ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Miia tuossa kävi läpi monia ajankohtaisia asioita, mitä nyt Länsi-Uudellamaalla tapahtuu ja vähän tätä meidän hyvinvointialueen synnystä myös. Kun luetaan lehtiä ja yritetään päästä tai käydään palveluissa, niin meitä monia varmaan saattaa mietityttää, että miten käy terveydenhuollon, miten käy perusterveydenhuollon. Huolettaa ehkä se hoitoon pääsy, että sitten kun apua tarvitsee, niin saako sitä. Monilla on kokemuksia siitä, että se ei ole aina kauhean sujuvaa. Ja kyllä katson erilaisia mittareita, niin kyllä meillä tietynlaista huolta onkin siinä, että meillä on esimerkiksi ollut vaikeuksia saada ammattilaisia riittävästi tänne julkisen sektorin työhön ja meidän ammattilaiset valittelee siellä etulinjassa, että miten saataisiin sitä byrokratiaa vähennettyä, miten saataisiin työtä sujuvammaksi, siellä on aika kiirettä, niin edelleen. Eli on semmoisia huolestuttaviakin trendejä. Tietenkin se asia, mistä pitää olla eniten huolissaan, on se, että jos hoitoon ei pääse silloin, kun hoitoa tarvitsee. Suomessa on toki rakennettu systeemi, missä kaikkein eniten aina apua tarvitsevat priorisoidaan ja meillä sit sairaaloihin ohjataan kaikkein vakavimmin sairaat ja näin, mutta meillä on edelleen tilanteita, että silloin puhutaan vaikka kiireetön lääkäriaika. Me joudutaan sanomaan Länsi-Uudellamaalla edelleen, että ei ole antaa aikaa tilanteessa, jossa arvioitaisiin, että siitä olisi ihmiselle apua ja hyötyä. Ja mä ymmärrän, että tätä tilannetta moni pitää vähän kestämättömänä. Me ei hyväksyttäisi sitä, että Suomessa ei kaikki lapset pääsisi peruskouluun. Eikä tämä voisi olla samanlainen itsestäänselvyys, tämä vaikka perusterveydenhuolto kuin peruskoulu. No miten tähän on tultu? Tässä on tietenkin vuosikymmenten kehitystä taustalla. Että tavallaan voidaan ajatella, että täällä on nyt syyllinen teidän edessä, että kun johdan näitä palveluita, mutta tässä on toki tapahtunut viime vuosikymmeninä paljon ja ihan viimeisen 5 vuoden aikana. Muistellaan 2020 keväällä tuli pandemia. Meillä moni asia muuttui hyvin nopeasti ja se ymmärrettävästi on jättänyt jälkensä. On syntynyt hoidon tarvetta, jota on sitten myöhemmin meillä ja sairaaloissa jouduttu sitten tekemään työtä sen eteen. Ja sitten tuli tämä hallinnollinen sote-uudistus. Aika paljon on mennyt meidän johtajien, esihenkilöiden, kehittäjien energiaa siihen, että miten saadaan nämä hallinnon rakenteet kuntoon. On ollut asiakas-potilastietojärjestelmiä paljon ja muita järjestelmiä ja monenlaista yhtenäistämistä. Ja ymmärrätte, kun luodaan uusi iso organisaatio, niin se vie aikansa. Itse ajattelen niin, että ehkä me on viime vuonna päästy paremmin nyt kiinni tähän sisällön kehittämiseen. Ja niin kuin Miia sanoi, niin meillä on siellä tilastojen valossa tapahtunut hyviä asioita. Et meillä on niin kuin hoitoon pääsy tilastollisesti hieman parempaa kuin se oli vuonna 2023, oli viime vuonna. Silti täällä on varmaan monilla kokemuksia, että sitten kun on tarvinnut apua, niin takaisinsoittoa on joutunut odottaa tai ei ole päässyt lääkärille. Me on tehty samalla suurta talouden tasokorjausta. Me on onnistuttu siinä erinomaisen hyvin. Siitä on Helsingin Sanomat ja muut mediat paljon kirjoittanut ja se on todella vaatinut meiltä paljon ponnistelua. Me ollaan onnistuttu siinä Länsi-Uudellamaalla hyvin. Ajattelen niin, että mahdollisimman pieni vaurioin on tehty sitä talouden sopeuttamista. Miten meillä tällä hetkellä menee? Mainitsin, että on sisältöä kehitetty. Me ollaan digipalveluita tuomassa reilun kuukauden päästä avaamassa erilaisia mahdollisuuksia olla meihin yhteydessä kiireettömällä viestillä tai chat-palvelussa.
Tämä puhelinpalvelu säilyy toki siinä rinnalla. Me ollaan tekoälyä tuotu lääkäreiden vastaanotoille ja muidenkin ammattilaisten niin, että siinä kirjaamisaika lyhenee ja potilaaseen voidaan käyttää enemmän aikaa. Me on tätä ammatinharjoittajamallia päästy kokeilemaan joulukuusta. Puhun siitä vähän enemmän. Palveluverkkoa suunniteltu, missä meillä on fyysisesti palveluita eri puolilla Länsi-Uuttamaata, Hangosta, Karkkilaan ja Espoosta. Me ollaan paljon mietitty, että miten palveluita pitäisi parantaa. Me on tutustuttu eurooppalaisiin malleihin, käyty vähän ulkomaillakin katsoa niitä ja meillä on käynyt ulkomaalaisiin. Mietitty, että mitkä on ne parhaat ratkaisut. Huomioiden se kaikki kehitys, mitä Suomessa on tehty. Että niin siitä on lähdettävä, että tähän on tultu. Me ei tyhjältä pöydältä tietenkään aloita. Viime vuonna meille tuli 1,1 miljoonaa puhelua. Niistä 75% pystyttiin hoitamaan sen saman päivän, mutta ei kaikki. Varsin kiireettömiä puheluita jäi seuraaville päiville. Lääkäri on tavannut potilaita satoja tuhansia kertoja, samoin hoitaja ja niin edelleen. Eli paljonhan meillä tapahtuu ja palveluita tuotetaan, mutta silti on se kokemus, että aina ei pääse palveluihin silloin, kun pitäisi. No, mihin suuntaan me oltaisiin etenemässä, niin mä ehkä lähden vielä 2 ongelman kautta tämä ratkaisee. Jos nyt puhutaan sitä perustason vahvistamisesta, ja minä edustan sitä perustasoa, eli perusterveydenhuoltoa, terveysasemia, yleislääkäreitä, hoitajia, fysioterapeutteja. Puhutaan, että sitä pitäisi vahvistaa. No, miten se tehdään? Tapahtuuko se niin, että me nyt vähennämme vaikka erikoissairaanhoitoa ja huomenna lisäämme perusterveydenhuoltoa? Ei se niin tapahdu. Eikä se tapahdu niin, että puretaan joku muu rinnakkainen järjestelmä Suomesta ja sitten panostetaan perusterveydenhuoltoa. Tämä on vähän sama asia, että jos rakentaa talon, niin vähän huono esimerkki on mieleen, että jos rakennat uuden talon, niin vanhassa talossa pitää asua siihen, että uusi on valmis. Eli tämmöinen 2 asunnon loukku tässä nyt pitää niin kuin hyväksyä. Ja siksi nyt täytyy olla rohkeutta investoida tähän perustasoon ja sitä ollaan Länsi-Uudellamaalla tekemässä. Ja ne 2 ongelmaa, mihin viittasin, on se, että meidän on vaikea tähän nykyiseen työhön saada nimenomaan kokeneita yleislääkäreitä. Monista muistakin ammattilaisista on pulaa. Toinen ongelma liittyy meidän hoitoon pirstoutumaan. Eli meillä on liian usein vastassa uusi lääkäri, uusi hoitaja, uusi ammattilainen. Aloitetaan alusta, kerrataan asiat, puhutaan hoidon jatkuvuudesta. Ja nämä on 2 tärkeää ongelmaa, joihin me nyt haluamme tarttua ja lähteä niitä korjaamaan. Ja ajattelen niin, että tämä ei kannata jäädä tosiaan voivottelemaan, vaan tarttua rohkeasti tähän asiaan. Tähän on olemassa käytännöllisiä ratkaisuja. Petteri Orpon hallitus on käynnistänyt omalääkäriohjelman. Ja tämä omalääkärimalli on sellainen ratkaisu, jonka minä uskon, että voi nämä ongelmat yhdellä iskulla korjata. Sehän ei tapahdu päivässä eikä ihan vuodessakaan, mutta puhutaan vähän tarkemmin omalääkärimallista. Monissa maissahan tämä omalääkärimalli on itsestäänselvyys. Norjalaiset ovat rakentaneet omalääkärijärjestelmänsä parikymmentä vuotta sitten. Heillä merkittävä lääkärivaje korjaantui hyvin nopeasti. Norjalaiset pitävät heidän omalääkärijärjestelmäänsä terveydenhuoltonsa toimivimpana osana. Sitä kansalaiset arvostaa enemmän kuin heidän sairaaloitaan. Lääkärit ovat jonkun mittauksen mukaan Euroopan tyytyväisiä. No, Norja käyttää aika paljon myös julkisia varoja tähän systeemiin. Mutta onpa tämmöinen omalääkärimalli Virossa, Tanskassa, Briteissä, monissa Länsi-Euroopan maissa. Ja tähän liittyy myös sellaisia niin kuin kokonaistaloudellisia juttuja, että panostamalla siihen etulinjaan ja siihen ensisijaiseen terveydenhuoltoon, perusterveydenhuoltoon, niin voidaan sitten toisaalla säästää kustannuksia. Tämä on niin kuin potilaan näkökulmasta aika ylivertainen palvelu. Jos on tuttu lääkäri, tuttu hoitaja, ei tarvitse aina aloittaa alusta, kertoa vaivojaan, mitä on viimeisen 20 vuoden aikana tapahtunut. Lääkärin ei tarvitse siihen myöskään sitten tietokoneen ruudulta tutustua samalla lailla. Ja mä ajattelen myös, että tämmöinen järjestelmä parantaa kaikkien kansalaisten luottamusta järjestelmään. Jos minä en tänään tarvitse vaikkapa yleislääkärin palvelua, mutta jos mä tiedän, että minulla on nimetty oma lääkäri, niin nukun ehkä yöni rauhallisemmin. Sitten kun se elämän paha päivä koittaa, niin tietää, kehen olla yhteydessä. Eli näin organisoituna kansalaisten luottamus tähän systeemiin paranee, mikä on tärkeä asia myös. Ja tämä omalääkärimalli tuo tosiaan sitä tehokkuutta, että yleislääketieteen professori kuvasi hyvin, että kun on puolen tunnin vastaanottoaika, niin sitten menee 10 minuuttia siihen, että lääkäri tutustuu, että kuka täällä vastaanotolla on ja mitä on tapahtunut viime aikoina. Ja sitten 10 minuuttia käytetään siihen potilaan tutkimiseen ja haastatteluun. Ja sitten viimeinen 10 minuuttia kirjataan tietoja niin, että seuraava ammattilainen voi jatkaa, kun ei ole välttämättä sitä hoidon jatkoa. Ja
myös tutkimusnäyttöä on erittäin paljon kertonut tämän omalääkärimallin hyödyistä. Norjassa tehtiin todella iso rekisteritutkimus. Siinä oli mukana lähes iso osa norjalaisista ja katsottiin pitkältä vuosikymmenten ajalta, ja verrattiin sitä, että kuinka pitkään on ollut keskimäärin potilas-lääkärisuhde ja mitä vaikutuksia sillä on. 1. Virkeän ulkopuolisten palveluiden tarpeeseen, 2. sairaalapalveluiden tarpeeseen, 3. kuolleisuuteen. Kaikki vähenivät niin kuin suorassa suhteessa siihen hoitosuhteen kestoon. Eli sanoisin niin, että jos tämä omalääkärimalli olisi lääke, niin meillä ei olisi mahdollisuutta hetkeäkään miettiä, että otetaanko se käyttöön. Kysymys on vaan, että miten se saadaan Suomessa tehtyä. Se ei ole sellainen sormia napsauttamalla tapahtuva asia. Se vaatii lääkärikoulutukseen, muiden ammattilaisten koulutukseen, joitain muutoksia, vaatii tiettyjä niin kuin, myönteisen kierteen, että me saadaan ammattilaiset meille. Se vaatii uusia toimintamalleja. Niin miten se sitten toteutetaan tämä omalääkärimalli? Me ollaan, Miakin viittasi, että ammattiharjoittajamallia kokeiltu. Siinä on se idea, että on yrittäjälääkäri, hän voi olla vaikka ainoa yrittäjä siinä yhtiössä tai toiminimellä, ja hänelle annetaan vastuulleen tietyn suuruinen joukko väestön asukkaita. Se voi olla vaikka 1500 asukasta. Osa tarvitsee palveluita, osa ei tarvitse, osalla on työterveyshuolto, osalla on vakuutus, jollakin on YTHS. Ihan sama. Kaikki nämä kuuluvat tämän omalääkärin vastuulle. Ja me sovimme hyvinvointialueena tämän pienyrittäjän kanssa ehdoista, että miten toimitaan väestön kanssa, ja me maksamme siitä väestövastuun kantamisesta, me maksamme siitä, että on vastaanottoja, on puheluita, on kontakteja siihen väestöön, ja 3. me palkitsemme siitä, että jos se hoidon jatkuvuus on korkea. Jatkossa voidaan kehittää muitakin laatumittareita, vaikkapa että kuinka hyvin se väestö on hoidettu, me saadaan sieltä erilaisia indikaattoreita, miten kolesteroliarvot tai verensokerit on siinä väestössä, ja tämmöisiä voi jatkossa myös miettiä. Mutta idea on se, että me voimme asettaa järkeviä kannustimia ja tämmöisiä niin kuin palkitsemismekanismeja tälle yrittäjälääkärille. Ja tämä lääkäri ja hänen hoitajatyöparinsa ovat niin kuin ensimmäinen portti ihmiselle tähän terveydenhuollon maailmaan. Sieltä lähdetään sitten tarvittaessa erikoissairaanhoitoon, sieltä lähdetään fysioterapeutille tai sosiaalihuoltoon tai mitä apua milloinkin tarvitsee. On käytössä koko iso kavalkaadi ison hyvinvointialueen palvelu. Voiko tämän toteuttaa virkalääkäreiden kanssa? Niin kyllä, todennäköisesti voi. Sitä me ollaan testaamassa tässä talossa Iso-Omenan terveysasemalla on käynnistynyt juuri tähän liittyvä pieni kokeilu. Eli me ollaan organisoitu siellä 4 lääkärin työtä omalääkärin tyyliin. Ja nyt tämä ammatinharjoittajamalli, johon meille on tulossa nyt lisää tekijöitä ihan lähiaikoina, niin tämä kokeilu ja nyt tämä Iso-Omenan kokeilu on meille tosi tärkeitä, kun me testataan, että miten tämä käytännössä toimii. Me ollaan saatu tähän muuten hieno EU-rahoitus, 3 miljoonaa suunnilleen tälle vuodelle, että tämä ei tehdä pelkästään Suomen rahoilla myöskään, että tämä on meitä myös vauhdittanut tämä EU-rahoitus tässä. Lääkärin näkökulmasta ammatinharjoittajamalli on aika todennäköisesti houkutteleva. Puhuin alkuun niistä 2 ongelmasta, oli se hoidon jatkuvuus, eli se pirstoutuminen, ja sillä se tulee taklattua, kun me palkitsemme siitä ja rakennamme mallin, missä on se väestövastu. No entäs sitten ne lääkärit, mistä ne saadaan? Niitä saadaan todennäköisesti eri puolilta. Meillä voisin sanoa jopa, että me on karkotettu osa lääkärikunnasta tästä meidän julkisen sektorin työstä. Meillä ei ollut välttämättä tarjolla sellaista mielekästä työtä näille lääkärikunnalle ja monille muille ammattilaisille, jota he haluaisivat tehdä. Ja meillä on yksityissektorilla paljon myös käyttämätöntä kapasiteettia. Eli sieltä me voitaisiin saada ammattilaisia meille. Ja nyt näyttää aika lupaavalta, että vaikka me ollaan just aloitettu ja Puskaradio ei ole vielä kauhean kauan ollut käytössä, niin meillä on nyt jo ollut tosi paljon kiinnostuneita. Mä tuossa tänne ajaessa soitin yhdelle Tampereelle, joka oli kiinnostunut, ja hän nyt pohti, että mitä hän tekisi. Ja on eri puolilta Suomea oltu meihin yhteydessä. Katsotaan. Toivon, että tämä meidän hypoteesi siitä, että tämä kiinnostaa ammattilaisia, on oikein. Ja tämä on todella tämä pienyrittäjämalli myös aika fiksu tapa tuoda tämmöinen yksityinen yrittelijäisyys tähän monimutkaiseen sote-maailmaan. Meillä on todella kokemuksia vasta yhden ammattiharjoittajan työstä ja ne on ollut hyvin myönteisiä. Hoidon jatkuvuus oli korkeampi kuin tuolla Norjassa, eli päästiin heti oikein hienolle eurooppalaiselle tasolle ja hoidon saatavuus on ollut hyvää. Nyt päästään laajentamaan tätä kokeilua. Mä voisin lukea loppuun. Me kysyttiin noin 2 viikon kohdalla lääkäriltä, että miltä se tuntuu. Hän sanoi, että homma toimii. Pientä osien rasvausta ja hiomista vielä.
Tässä yhdistyy terveyskeskustyön ja yksityisen parhaat puolet. Yhdistettynä hoidon jatkuvuuden tuomiin massiivisiin etuihin sekä lääkärille että potilaalle. Hoitajalta kysyttiin, hänellä oli hyvin samansuuntainen kokemus. Olen tehnyt urallani monipuolisia erilaisia töitä, mutta koskaan aiemmin minulla ei ollut tällaista mahdollisuutta kehittää omaa työtä. Ja kun potilas on aiemmasta tuttu, työni on paljon helpompaa ja mielekästä. Potilaat huokaisevat helpotuksesta, kun sama henkilö jatkaa heidän hoitoaan. No myönteisiä kokemuksia. Vähän on vielä kokemuksia, mutta tätä kohti mennään. Oma toiveeni on, että me pystymme tuon talouden hallitsemaan niin, että saamme tähän tekijöitä pienyrittäjiksi, virkalääkäriksi ja työsuhteisiksi ammattilaisiksi niin, että meillä voisi olla vuonna 2030 viimeistään tarjota jokaiselle länsi-uusmaalaiselle omalääkärit ja omahoitaja. Se ei tapahdu tosiaan kerralla, vaan saarekin kerrallaan ja pikkuhiljaa, mutta pitää olla hyvin määrätietoinen ja edistää tätä mallia ja toivotaan, että onnistuu. Kiitos. Kiitos Markus tästä esityksestä ja oli tosi mukava kuulla myöskin, että nyt on niitä innostuneita uusia ja yhteydenottoja on ja näin se juuri on, kun asiasta myös keskustellaan, niin siihen uskalletaan sitten lähteäkin helpommin lääkäreiden taholta. Ja tästä sain itse asiassa sain yhteydenoton just toissapäivänä yhdeltä hyvinvointialueelta Uudeltamaalta, että mikäs meidän tilanne on, että onko jo tullut lisää ja sanon, että kyllä paljon on nyt verkkoja vesissä ja kiinnostuneita on, että tämä on tosi mielenkiintoinen kokeilu ja Markus on tehnyt tosi hyvää työtä tässä, että tämä on saatu vietyä meille eteenpäin. Tässä on ollut erilaisten käytännön järjestelyjen selvittelyä ennen kuin tässäkin tilanteessa ollaan. Mutta nyt meillä on mahdollisuus muutamaan kysymykseen ennen kuin mennään sitten Tuulan esitykseen ja otetaan täältä Seppo ja sitten sieltä Seppo. Kiitos. Joo, kiitos. Täällä Seppo. Ensinnäkin mä haluan muistella, kun mennään ajassa taaksepäin. Siitä nyt on munkin osalta viettämäinen 70 vuotta ainakin. Suomessa oli mahtava omalääkäritoiminta. Siis aivan uskomatonta. Mä oon ollut siinä mukana pienestä lähtien, koko perhe on ollut. Ja se oli, silloin siitä ei mitään tiimejä ollut, vaan silloin, mutta se oli perhelääkäri. Mutta sillä oli iso merkitys. Mä muistan itsekin, kun mä tarvitsin, jos mä lähdin jonnekin ulkomaille, piti saada jotain juttua. Tein just kenenkä puoleen kääntyä, ne kaikki meni hyvin. Toinen, mitä mä ajattelin tuossa sanoa, että tavallaan se on varmasti yksilöllistä, että mitä itse kukin tässä tekee, mutta mulla on oma lääkäri. Se on vähän niin kuin itse hangittua toimintaa tuolla Samariassa. Semmoinen lääkäri kuin Tessassa. Ja mulla oli yritystoiminta siellä, mä asuin aika kauan siinä virastotalo 1 katolla, mulla oli hyvä näköala sieltä. Ja hän oli siellä. Ja mä kävin uudelleen. Ja sen jälkeen mä rupesin käymään siellä niin kun, aina kun tuli jotain. Vaimo siirsi paperit tänne jo kauan sitten. Mulla on edelleen paperit siellä. Koska mä haluan pitää häntä omalääkäriksi. Mä kutsun häntä omalääkäriksi. Meillä on semmoinen tunnelma keskenämme ja se toimii hyvin. Että kyllä omalääkärit on paikalla ehdottomasti. Hyvä, se oli varmaan lähinnä kommenttia ja kannustus omalääkärikokeilun jatkamiseksi. Ja sitten otetaan täältä Kerttu voi esitellä itse, että varmaan kerrot aikaisempia kokemuksia. Kiitos. Perttilä en ajatellut kertoa kokemusta sen enempää. Olen ollut kyllä omalääkärikokeilun tutkijana silloin 80-90-luvun vaiheessa, että hyvin on samanlaiset kokemukset. Minulla on konkreettinen kysymys. Miten nyt kun Espoonlahden terveysaseman tietojen mukaan avataan toukokuussa, saammeko sinne omalääkäri omahoitajan järjestelmän? Ja toinen kysymys on sitten se, että miten omalääkärille valikoituu alueellisesti summamutikassa, siis siinä järjestyksessä, kun tullaan vastaanotolle vai valitaanko itse vai millä tavalla? Kiitos. Tämä on varmaan tosi kiinnostava kysymys ylipäätänsä, kuka pääsee omalääkärille? Joo, oikein hyvät kysymykset. Espoonlahti avautuu ja meidän haasteena on nyt siirtyy näin nopeasti omalääkärimalliin on se, että nyt jos laskennallisesti katsotaan vaikka sitä Espoonlahden henkilöstöä ja sen piirissä olevaa väestöä, niin yhden lääkärin vastuulle tulisi heitä 2200. Ja se on niin iso, että se on käytännössä hankala toteuttaa nyt. Mutta meillä on suunnitelmalla toki tätä myös, ja toiseksi siellä on myös tämä virkamalli, johon meillä ei vielä ole
tämä Iso-Omenan pilotti on siinä vaiheessa, että meillä on niin paljon vielä kokemusta, että se ei heti pääse käyntiin. Meillä on tosiaan Kivenlahden toiminta siirtymässä sinne ja näin, että se toiminta siirtyy aika sellaisenaan, mutta tavoitteena toki, että sinnekin se saataisiin tuotua. No sitten, miten valitaan se väestö, niin tämä on tosi oleellinen kysymys. Sitä on tehty niin, että on katsottu kartasta maantieteellisiä alueita, tai sitten on tehty postinumero. Se on sama asia, on tehty siis aakkosjärjestyksestä, katsottu aakkosista. Siinä voi mennä perheet sekaisin ja muuta. Että erilaisia vaihtoehtoja. Alkuvaiheessa me on tehty niin, että me on tehty sen postinumeron mukaan. Se on niin kuin meille helpompi, että kun meillä vaikka ammattiharjoittaja aloitti siellä Kalajärvellä, niin me otettiin sieltä tietty postinumeroalue ja rajattiin se sen mukaan. Mutta sitten siinä seuraavassa vaiheessa, kun meillä on jollain alueella niin kattavasti omalääkäreitä, niin siinä vaiheessa mä ajattelen, että se on niin kuin, että ihmiset saa itse valita sen omalääkärinsä. Ja sitten sen voi vaihtaa halutessaan, äänestää jaloillaan ja sitten ne väestöt alkaa, ne ei enää noudattele sitä maantiedettä samalla lailla. Mutta nyt alussa, kun meillä ei ole sitä tarjota vielä kaikille, meillä on vasta kokeiluvaihe, niin me joudutaan niin kuin tälleen hyvinvointialueella osoittamaan se väestö. Ja sitten tähän vielä ehkä vähän historiaa, niin kuin täällä nousi esillekin, että aikaisemmin on ollut omalääkärimallia Suomessakin, mutta sehän kaatui siihen silloin aikaisemmin, että ne väestövastuualueet olivat liian suuria, juuri tähän mihin Markuskin viittasi, ja sitten lääkärit eivät enää jaksaneet olla sen suuren työtaakan takia julkisessa terveydenhuollossa, vaikka se oli mielekäs, koettiin mielekkäänä, motivoivana ja myöskin hoitajien näkökulmasta ja asiakkaiden näkökulmasta hyvänä mallina. Et siitä oli sinänsä hyviä kokemuksia, ja juuri tämä hoidon jatkuvuus siinä se tärkeä asia, mutta ne oli liian isot alueet ja tätä yritetään nyt tietenkin taklata myös tässä ammattiharjoittajamallissa kuin myös varmasti virkalääkärimallissakin, että se olisi kohtuullinen ja löytää sitä sopivaa asukasmäärää, mikä olisi semmoinen hyvin hoidettavissa myös laadullisesti. Otetaan yksi kysymys vielä ja sitten varmaan jatketaan. Joo, mä Mari. Kysyn vaan, että minkä takia ei voi suoraan ottaa mallia Keski-Euroopasta, koska olen lukenut, että siellä on niin hyvin toimivia malleja. Meidän terveydenhuoltohan on romahtanut, kyllä se kaikki tietää. Ja sitten sellainen asia, että tämä omalääkärimalli oli, eikö se ollut tietääkseni 25 vuotta sitten, esimerkiksi tässä Puolan metsän sairaalassa oli lääkäri, solukauppainen ja tällainen näin. Ja se oli toimiva. Mä siirroin silloin ensi kertaa pitkään aikaa julkisen terveydenhuollon piiriin, koska sitä oli työterveyshoitaja oli sen jälkeen, mutta silloin ihmettelin, että tämähän on ihan hyvä systeemi. Mutta se sitten katosi ja sitä mä oon tässä ihmetellyt. Tähän mihin viittasin äsken, että ne oli suuret ne väestöt, mutta otetaan Markusta. Joo, juuri näin 90-luvulla rakennettiin ihan järkevä väestövastuumalli eri syistä. Väestöt alkoivat kasvaa, syntyi negatiivinen kierre. Lääkärikunta nimenomaan äänesti jaloillaan ja se kosahti siinä 2000-luvun taitteessa sitten. Ja oli myös sellainen Kela-kokeilu yrittäjälääkäreillä. Ja me on aika tarkkaan käyty läpi niitä malleja ja niistä on saatu paljon oppia Suomessa. No miten nämä eurooppalaiset mallit? Me ollaan tutustuttu niin hyvin tarkkaan nimenomaan Britannian, Viron ja eri muuta Norjan malliin, myös Tanskan malliin. Ja Norjassa on professori Steinar Knuusgaard, joka on meillä käynyt vierailulla ja viimeksi eilen hänen kanssa viesteltiin, kun mietittiin, että miten omahoitaja tähän palkkiomalliin kannattaisi kytkeä. Eli tämä malli on aika lähellä. Meillä on samantyyppinen se palkkiorakenne kuin näissä muissa maissa. Totta kai me niin tiettyjä Suomen järjestelmän piirteitä joudutaan siinä huomioimaan. Toisaalta halutaan ehkä ohittaa jotkut ongelmat, mitkä on syntynyt sitten maissa, joissa on vuosikymmenet ollut tämä malli. Esimerkiksi sitä korvausmallista on tullut erittäin monimutkainen joissain maissa, niin halutaan pitää se vielä aika simppelinä Suomessa. Mutta ehdottomasti tämä on hyvin lähellä niitä malleja, mitä on muuallakin. Tähän vielä, me käytiin tutustumassa hyvinvointialueen johdon kanssa myöskin Tanskassa, ja siellä yli 90% on omalääkärimalli. Se on yrittäjinä, nimenomaan pienyrittäjinä, eli melkein kaikilla on se oma lääkäri. Mutta miksi tämä ei voi nyt saman tien? Tällä hetkellä meidän julkisessa terveydenhuollossa ei ole niin paljon lääkäreitä, että me pystyttäisiin heti kaikille antamaan oma lääkäri. Ja sen takia me otettu tähän mukaan tätä yrittäjämallia mukaan, että me saataisiin sitä kautta lisättyä, että me saadaan julkiseen terveydenhuoltoon lääkäreitä
jotka he tekevät niin kuin oman yrittäjyyden kautta, mutta he tekevät töitä niin sille julkiselle sektorille eli hyvinvointialueelle. Et kun me saadaan heitä lisää ja houkuteltua muutenkin enemmän lääkäreitä siihen, niin varmasti, niin kuin Markus sanoi, niin se on tavoite, että kaikilla on jossain vaiheessa. Mutta tämä on alku ja nythän on myös menossa valtakunnallinen omalääkäriohjelma, että kartoitetaan koko Suomessa erilaisia malleja, miten tätä hoidon jatkuvuutta saadaan vietyä eteenpäin ja niistä koostetaan sitten yhteenveto. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että ympäri Suomen kaikkialla pitäisi olla samaa mallia käytössä, vaan voi olla erilaisia mallia, mutta pääasia, että se hoidon jatkuvuus siinä toteutuu ja tämä nimenomaan, miten me sillä haetaan sitä kautta laatua, myös tietenkin kustannusten hillintää pidemmällä aikavälillä, kun tunnetaan ihmiset, niin myöskin turhien yhteydenottojen ja turhien tutkimusten määrä vähenee. Mutta ilman muuta se on se tavoite, mitä halutaan. Nythän myös, jos saadaan työterveyshuoltoon, niin siellähän monilla on ehkä, vaikka se on suoraan omalääkäri, mutta on oma työterveyslääkäri, niin sehän on vähän niin kuin omalääkärimallia myöskin. Mutta tahtotila on tämä ja me ollaan nyt tietyllä tavalla, tämä pitää mennä porrastain eteenpäin yksi askel kerrallaan, jotta tämä pysyy niin kuin hallittavissa ja pystytään myöskin se toteuttamaan. Mutta kiitos, oliko siellä, mutta sitten meidän pitää mennä eteenpäin, mutta otetaan täältä vielä. Mä oon Tarja, joka kysyisin, että jos mä jään avioliitosta, niin mun on pakko ja omalääkäri. Ja sanotaan, että se on korvauksia, niin lähettääkö se omalääkäri spesialistin korvauksia? Eli mitä mahdollisuus on saada Kyllä. Omalääkäri voi lähettää erikoislääkärille aivan kuten muutkin lääkärit ja näin se toimii. Mä ehkä tuohon vielä äskeiseen toiseen ihan lyhyesti. Tosi hyvin Mia avasi sen logiikan, että miksi ei voida suoraan siirtyä, mutta lukuja lyhyesti. Suomessa on laskennallisesti tarve 4000 yleislääkärille tai palkkarahalta. Meillä on 2000 vakituista viranhaltijaa Suomessa. 2000 vaihtuvaa, tai itse asiassa kaikki paikat eivät ole täynnä, eli 3500 ehkä. Ja jos meillä olisi 1500 per väestö, niin se on lähempänä 5000, mitä me tarvittaisiin. Se on silloin lähellä sitä eurooppalaisia standardia. Meillä on lääkäreitä, mutta me pitäisi saada sitä siirtymään julkisiin palveluihin. Kiitos. Joo, juuri näin, että lääkäreitä on, mutta me täytyy saada heidät niin kuin tekemään sitä tietenkin työtä, mitä me haluamme ja sen takia pitää houkuttimia siihen myöskin lisätä. Ja sanon vielä tähän sen, että nyt kun puhutaan paljon Kela-korvauksista, niin yksi tämmöinen jatkokehittämisen kohde, mitä itsekin olen esittänyt, kun mietitään, miten Kela-korvauksia kohdennetaan, voisi olla, että me saataisiin semmoinen tietynlainen, että saataisiin Kela-korvausta tähän ammattiharjoittajamalliin, jolloin me saataisiin sinne hyvinvointialueille sitä Kela-korvausta ja sitä kautta myöskin houkutteltua, että lääkärit lähtisivät myöskin helpommin sinne ammatinharjoittajille, koska se olisi niin kuin, siinä olisi pidempikestoisempi, että se olisi luotettavampi, että se näyttää, jos valtio on siinä mukana, niin se näyttäytyy turvallisemmalta vaihtoehdolta myöskin. Niin tämä on yksi sellainen, jota varmasti sitten jatkokehittelyssä myöskin mietitään tätä Kela-korvauksen mahdollisuutta nimenomaan täällä ammattiharjoittajamallissa, hyvinvointialueella omalääkärimallissa. Mutta meillä on sitten lopuksi, kun me käydään tässä välillä Tuula Suomisen ikääntyneiden palveluista asioista, niin lopuksi meillä on aikaa vielä kysymyksille, joita voi myös omalääkärimallista kysyä ja muista terveyspalveluista. Et hyvin siinä jää vielä kysymyksille aikaa, mutta mennään nyt näihin ikääntyneiden palveluihin ja Tuulan puheenvuoro. Ole hyvä, Tuula. Kiitoksia ja oikein hyvää iltaa kaikille. Olen varautunut, että muutaman kuvan heijastamme tänne eteen. Yritetään löytää sellainen kohta, että en ole kenenkään tiellä. Ikääntyneiden palveluiden on nimensä mukaisesti tarkoitus turvata hyvää ikääntymistä, ikääntyneiden mahdollisuuksia asua omassa kodissaan siihen asti, kun se on tarkoituksenmukaista.
Sanon tämän sen takia, että usein puhutaan, että ikääntyneet joutuvat olemaan kotona siihenkin saakka, että se ei ole tarkoituksenmukaista, mutta itse ajattelen, että aina tulee olla oikeassa paikassa ja oikeiden palveluiden piirissä niin, että elämä säilyy mahdollisimman turvallisena ja toki mahdollisimman itsenäisenä. Meillä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella ikääntyneiden palvelut koostuvat yli 30 erilaisesta palvelusta, joiden on tarkoitus turvata nimenomaan kotona asumista. Palvelut käynnistyy siitä, että ottaa yhteyttä seniori-infoon, tehdään palvelutarpeen arviointi ja useimmiten päätös palvelun myöntämisestä tai ohjataan järjestöjen toimintaan, meidän avoimiin ryhmätoimintoihin, yksityisten palveluntuottajien piiriin. Eli koko tarjotin on ikään kuin alueemme ikääntyneiden asiakkaiden valittavana ja mistä palveluja lähdetään yksilöllisesti rakentamaan. Hyvin paljon tuomme palveluja kotiin, erilaisia niin kuin säännöllistä kotihoitoa, erilaisia tukipalveluja ja ehkä tulevaisuudessa ajattelen, että yhä enemmän näillä tukipalveluilla niin, että niitä saadaan varhain, niin on iso rooli. Ja ei ole vain se perinteinen kotihoidon palvelu, vaan monia avustavia palveluja. Jos mietitään, mitä ei ensimmäisenä tarvitsee, kun toimintakyky heikkenee, niin usein on, että tarvitaan ehkä apua kodinhoidollisissa asioissa, siivouksessa, ehkä kauppa-asiointia, lääkehoito alkaa huolettamaan ja niin edelleen. Ja tämä voidaan hyvin monin tavoin rakentaa jotenkin järkevä kokonaisuus kotona asuvan ympärille. Meillä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella meidän kotihoito tekee vuositasolla yli 2 miljoonaa kotikäyntiä. Ja sehän on aika paljon. Seniori-info ottaa kuukausittain vastaan yhteydenottoja yli 2500. Ja kevään aikana, kun tulee käyttöön myös digitaalinen asiointikanava, niin yhtä lailla kuin terveysasemien toiminnassa, niin myös seniori-infoon voidaan ottaa yhteyttä siinä kohtaa chatin tai kiireettömän viestin avulla. No sitten kun kotona asuminen ei ole enää se oikea paikka, niin meillä on erilaisia asumisen palveluja. Ne voivat olla lyhytaikaisia palveluja, jotka tukevat vaikka omaishoitajan kotona jaksamista. Ne voi olla pidempiaikaista asumista hoivakodissa tai sitten yhteisöllistä asumista. Ja sitten sairaalapalvelut, mä itse ajattelen, että sairaalapalvelut on niin kuin kotona asumisen tukipalvelu. Siellä ollaan joku hetki jonkun toimenpiteen jälkeen, ehkä HUSissa tehdyn leikkauksen jälkeen ei ole vielä mahdollista kotiutua, mutta sitten tavoitteena on kuntoutua kotiin. Meidän alueella pyrimme tarjoamaan ikääntyneelle väestölle hyvin tietoa. Tuolta vasemmasta kulmasta löytyy seniori-info, jonka jo mainitsin, eli yksi puhelinnumero, yksi yhteydenottokanava alueemme ikääntyneille. Ja tätä pidän erittäin hyvänä asiana. Ei tarvitse muistaa kovinkaan montaa asiaa, kun muistaa seniori-info ja yksi puhelinnumero. Me olemme viime vuoden alkupuolella julkaisseet myös ensimmäistä kertaa ikääntyneille palveluoppaan, johon on koottuna laajasti tietoa, ei ainoastaan näistä ikääntyneiden palveluista, joista tänään puhun, vaan myös terveysasemien yhteystiedot, Kelan tietoa siitä, miten voi hakea vaikka alennusta asiakasmaksuihin, nekin toisinaan huolettaa. Ja monta muuta tärkeää yhteistietoa samojen kansien sisäpuolella. Myös voi sanoa, että Espoon peruja, niin olemme voineet koko alueelle monistaa tuon elinvoimaa ikääntyneille liitteen. Se tavoittaa yli 400 000 asukasta koko tällä meidän hyvinvointialueella. Se on muun muassa vaikka Länsiväylän välissä 3 kertaa vuodessa ilmestyvä julkaisu. Ja sen kautta pyrimme tuomaan paljon tietoa ajankohtaisista terveyteen liittyvistä asioista, vaikka ne kun käynnistyy kausi-influenssarokotukset. Tai kodin turvallisuudesta, että miten jokaisen tulee huolehtia kotivarasta ja
ja miten voi pitää yllä omaa hyvinvointia ja monia tällaisia niin kuin tärkeitä asioita. Ja tätä kannattaa lukea kaikenikäistä. Hyvää tietoa saatavilla. Olemme tuoneet kotihoitoon aika paljon myös niitä digitaalisia ratkaisuja ja nämä tulee lisääntymään myöskin tulevaisuudessa. Tässä kuvassa näkyy lohjalainen asukas Anni Haapamäki, jolla on lääkeautomaatti, tuo valkoinen laite kotona, ja Anni toteaa hyvin, että no mä sanon, että kyllä mä olen ainakin tykännyt siitä kovasti. Ja kun me aloitettiin hyvinvointialue silloin 23 vuoden alusta, niin meillä oli alueella alle 300 laitetta käytössä ikääntyneillä asiakkailla. Nyt me alamme lähestyä jo, että 1000 kotihoidon asiakkaalla on lääkeautomaatti. Lääkeautomaattihan toimii sillä tavalla, että se muistuttaa, että nyt on aika ottaa lääkettä. Ja monet kertovat sitä, että on hienoa, että voin olla itsenäinen. Ei tarvitse ottaa niin kuin hoitaja 3-4 kertaa päivässä vastaan varmistamaan, että onko lääkkeet otettu. Hoitajia ja henkilökuntaa tarvitaan moneen kohtaan, mutta mä ajattelen, että lääkeautomaatit tukee monen sitä itsenäisyyttä ja mahdollista teki myös katsoa, että kuinka monta kertaa päivän aikana se oman kodin ovi käy. Eli tällaiset teknologiset ratkaisut tulevat kotihoidossa lisääntymään niiden perinteisten kotiin vietävien palveluiden rinnalla. No toinen, mitä olemme laajentaneet, Espoossakin oli jonkin verran etäkotihoitoa ennen hyvinvointialueen käynnistymistä, mutta tämä on nyt myöskin laajentunut. Noin 20% kotihoidon käynneistä toteutetaan tällaisten etäyhteyksien avulla. Näitä etäyhteyksiä voidaan käyttää myös moneen muuhun toimintaan, eli meillä on keskusteluryhmiä, joissa noin 5 hengen ryhmät keskustelevat etäyhteyksien avulla. Ja usein on silloin kyseessä henkilöitä, joiden kodista lähteminen on vaikeaa ja siitä johtuu ehkä vaikka yksinäisyys. Ja on ollut mielenkiintoista näiden kokeilujen myötä kuulla se, että nämä ryhmäläiset ovat voineet ystävystyä keskenään. Ehkä toteaa, että ekaa kertaa pitkään aikaan minulla on joukko, johon kuulun. Ja mä ajattelen, että tämä on sellaista tärkeää palautetta siitä, miten myös etäyhteyksien avulla voidaan yksinäisyyttä lieventää. Osa näistä ovat löytäneet toisensa, että soittelevat myös ryhmäkertojen välillä. Voisi olla edullinen tapa ja helppo tapa maantieteellisesti laajallakin alueella vaikuttaa yksinäisyyden kokemukseen. Ja tässä meillä on raaseporilainen Anneli, joka suosittelee etähoitoa muillekin. Tällä hetkellä, kun meillähän on erittäin vahva ruotsinkielinen alue tuolla, voi sanoa, että Hanko, Raasepori, Inko, Siuntio-alueella, niin tuolta Tammisaaresta tuotetaan meillä ruotsinkielistä palvelua. Eli se ei ole myöskään paikkaan sidottu, että yhtä lailla niin kuin me voidaan viedä hyvinvointialueella osaamista vaikka Espoosta Hankoon, niin nyt Tammisaaresta voidaan tuoda näitä ruotsinkielisiä palveluja koko alueelle. No, tällä meidän hyvinvointialueella tuodaan myöskin sairaalapalveluja kotiin. Täällä Espoossa se on tuttu asia. Meillä on ollut täällä pitkään kotisairaala ja liikkuva sairaala. Ja viime vuoden alusta lähtien koko hyvinvointialueella on ollut hyvinvointialueen tuottamana ja järjestämänä näitä kotisairaala- ja liikkuva sairaala-palveluja. Kotisairaalan asiakkaaksi tullaan silloin, kun lääkäri arvioi, että nyt on sellainen lääketieteellinen tilanne, joka vaatii jotakin hoitoa, vaikka jonkun antibiootin tiputtamista suoneen tai jotain muuta vastaavaa, vaativaa seurantaa tai kivunhoitoa tai jotain muuta. Eli tullaan lääkärin lähetteellä niin, että lääkäri arvioi, että tämä tilanne voidaan hoitaa turvallisesti siellä kotona. Ja silloin henkilökunta tulee kotiin ja tarvittaessa lääkärikin käymään. Liikkuva sairaala puolestaan palvelee
meidän alueen kotihoidon asiakkaita, meidän alueen asumispalveluiden asiakkaita, niin että jos siellä työssä oleva työntekijä havaitsee, että nyt asiakkaalla on joku hoitoa vaativa tilanne, niin hän voi ensimmäiseksi ottaa yhteyttä liikkuvan sairaalan työntekijään, joka tulee tarvittaessa paikalle ja pystyy tekemään erilaisia mittauksia ja aloittamaan hoidon. Ja näin voidaan itse asiassa ensimmäisellä eli kotisairaalalla välttää niitä sairaalajaksoja ja liikkuvalla sairaalalla voidaan erityisesti välttää sitä, että ikääntyneet asiakkaat ohjautuisivat tarpeettomasti päivystykseen. Se ei ole useinkaan se hyvä ja oikea paikka. No, meillä on Espoossa voisi sanoa, paljon toimintaa ikääntyneille, on hyvät palvelukeskukset eri puolilla kaupunkia, jossa on avointa matalan kynnyksen toimintaa ja sitten on toimintaa, suljettuja ryhmätoimintoja toki, ja näissä palvelukeskuksissa monet vapaaehtoiset järjestöt, kunta tai kaupunki ja hyvinvointialue toimii rinnakkain. Meillä on olkkaritoimintaa, mikä on myöskin avointa toimintaa, jota toteutetaan yhteistyössä monien eri tahojen kanssa. Näiden tarkoituksena yhtä lailla se, että ikääntynyt väestö, ikääntyneet löytävät mielekästä tekemistä, voivat löytää uusia tuttavuuksia ja pystytään näin ehkä vähentämään myöskin yksinäisyyttä. Sitten on toki sellaisia toimintoja, joihin tullaan sillä päätöksellä Seniori-infon kautta, eli vaikka kuntouttava päivätoiminta, jota Espoossa tällä hetkellä on 3 eri pisteessä ja 5 päivänä viikossa. Ja tämähän on palvelu, johon kuljetetaan kotona asuvia. Tämän kuvan oikeassa laidassa näkyy, tämä on itse asiassa täältä, tammikuun loppupuolella ensimmäistä kertaa kokoontui täällä tällainen olkkaritoiminta, jossa tämä on saanut alkuunsa erittäin aktiivisten henkilöiden aloitteesta ja kokosi tosi monia eri toimijoita, että kauppakeskus on siinä mukana, on järjestötoimijoita, on hyvinvointialue ja monia vapaaehtoisia. Ja tämä on hyvä osoitus siitä, miten voidaan lähteä ideoimaan, että tullaan sinne, missä on luonnollisia kokoontumispaikkoja. Myös kirjasto on ollut erittäin aktiivisesti mukana. Näitä tulee olemaan tämän kevään aikana kerran kuukaudessa täällä, että kannattaa seurata ilmoittelua. No, uusina palveluina hyvinvointialueella on laajennettu perhehoitoa ja erityisesti tällaista kiertävää perhehoitoa, että hoitaja tulee kotiin. Tämä on ehkä osalle tuntematon palvelu, vähän niin kuin harvinainen palvelu, mutta näemme, että tämä on hyvä palvelu niin kuin ehkä perinteisen vaikka kotihoidon rinnalle ja tueksi. Perhehoitaja viipyy siellä kodissa kauemmin, voisi tulla vaikka lonkkaleikkauksen jälkeen, vaikka ei ole mitään lääketieteellistä avun tarvetta, niin vähän tueksi ja turvaksi. Ja asiakkaat usein perhehoitajille kommentoivat juuri näin, että kiitos kun kävit, olit ja kuuntelit. On tärkeää, että on aikaa. Me olemme viime syksynä valmentaneet lisää näitä perhehoitajia, valmistui 14 kappaletta syyspuolella ja tänä vuonna on tarkoitus, että keväällä 2 ryhmää ja syksyllä myöskin 2 ryhmää. Eli pikkuhiljaa laajennetaan tällaista uudenlaista palvelua, joka voi tulla myöskin sinne kotiin omaishoitoperheen tueksi tai ihan itsenäisesti kotona asuvan tueksi. Se, mitä myöskin tulevaisuudessa edelleen kehitetään ja lisätään, on yhteisöllinen asuminen. Yhteisöllinen asuminen on verrattain uusi palvelu, ollut vasta vuoden 2023 alusta lähtien tällä nimellä. Ja tämähän on sellainen palvelu, joka oikeastaan sijoittuu kodin ja vaikka ympärivuorokautisen palveluasumisen väliin. Mutta tarjoaa nimenomaan asumista, yhteisöllistä toimintaa, sitä, että on lähellä ihmisiä, joiden kanssa on mahdollista keskustella ja tehdä mukavia asioita yhdessä, vaikka
Meillä on vaikka Soukan eläjä-asunkeskus yhtenä hyvänä esimerkkinä, missä on keramiikkaryhmiä ja liikuntakerhoja ja keskustelupiirejä ja vaikka mitä. Ja ei ihme, että Kaija Hänninen näin toteaakin, että se tuntuu hyvältä, että on ihmisiä ympärillä. Tätä haluamme lisätä. Tämä tapahtuu meillä pikkuhiljaa sillä tavalla, että me ollaan omasta toiminnasta jonkun verran muutettu asumisen paikkoja asunnoista, joissa on keittiöt, niin pikkuhiljaa yhteisöllisen asumisen paikoiksi. Ja tänä keväänä myös tullaan hankkimaan näitä yksityisiltä palveluntuottajilta. Eli tätä pikkuhiljaa saadaan eteenpäin, vaikka puhutaan nyt meille vielä vasta pari vuotta olleesta palvelusta. Asumisen palvelut, meillä on tosiaan kuukausitasolla yli 90 000 hoitovuorokautta erilaisissa ikääntyneiden asumispalveluyksiköissä. Koko meidän alueella näitä palveluita tuottaa noin 65% tuottaa yksityiset palveluntuottajat ja lopun sitten hyvinvointialue. Ja kaikki nämä hoivakodit on meillä ollut jo itse asiassa vuodesta 2020 nähtävillä tällaisessa hoivakotiportaalissa, jossa voi katsoa, että siinä kohtaa kun elämässä tai läheisellä tulee tarve tällaiselle palveluasumisen paikalle, että mikä se olisikaan se minulle mieleinen paikka. Toki voi käydä ihan katsomassa, mutta tällaista portaalista saa jo paljon tietoa, minkä kokoinen yksikkö, miltä se näyttää ulospäin, hyvät kuvat on siellä ja lisäksi saa tietoa vaikka siitä, että millaista palautetta asukkaat ovat antaneet yksikön toiminnasta, millaista palautetta henkilöstö on antanut. Ja näin tässä ehkä lopuksi totean, että on aika paljon asioita, joilla haluamme viedä eteenpäin hyviä, laadukkaita ikääntyneiden palveluja ja löytää ehkä uudenlaisiakin tapoja niitä kehittää ja tuottaa tulevaisuudessa niin, että me vastaamme siihen, että meidän Länsi-Uudenmaan väestö, niin kuin täällä Espoossakin, niin tulee ikääntymään aika voimakasta vauhtia. 23 vuoden lopulla meillä oli itse asiassa 24 vuoden lopulla meillä oli melkein 44 075 vuotta täyttänyttä. Ja kun me menemme vuoteen 2040, niin me puhumme noin 70 000. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän tulee olla tosi aktiivisia siinä, että löydämme uudenlaisia tapoja järjestää palvelut. Kiitos. Kiitos Tuula tosi kattavasta ja erinomaista esityksestä ja kertoo hyvin myöskin näistä palveluista, miten paljon ne on kehittynyt vuosien varrella ja juurikin niitä kotiin vietäviä palveluita, mitä mahdollisuuksia on olemassa ja sillä tavalla ne varmasti onkin yksilöllisesti arvioitava sen palvelutarpeen arvion perusteella, että mikä kullekin ikäihmiselle on sit se, mitä tarvitsee esimerkiksi sinne kotiin, että siellä pärjää. Ja sitten täytyy vielä kehuttaa tätä portaalia, missä on nämä hoivakodit, mistä Tuula kertoi juuri, että mistä voi katsoa, minkälaisia hoivakoteja on tarjolla, niin sehän on ollut ihan niin kuin ennen hyvinvointialuettakin, että meillä on ollut se avoimesti, kerrotaan mitä paikkoja on ja että ihmisillä on myös mahdollisuus valita. Toki siellä aina tulee se eteen, että jos just nyt tarvii saada, että missä on vapaata paikkaa, mutta on ollut sitä valinnan mahdollisuutta ja on monipuolisuutta myöskin, erilaisia yksiköitä, mikä olisi sitten paras paikka myöskin omalle läheiselle siinä vaiheessa, kun sitä tarvii. Että hienoa. Ja nyt niitä on tullut muillakin alueilla käyttöön, mutta tämä on ollut hieno palvelu. Mutta nyt me voidaan mennä kysymyksiin näiden ikäihmisten. Tuolla oli ensin Mikko ja sitten otetaan siellä.
Kiitos Miia. Itse olen tosiaan apurahatutkijana Vaasan yliopistolla ja olen tutkinut kokonaisturvallisuutta ja hyvinvointialueella on nämä pelastuspalvelut, mitkä on hyvin tärkeitä arjessa, mutta myöskin meidän pitää tarkastella kokonaisuutta, että miten ihmiset pystyy omatuisesti varautumaan ja miten viranomaiset pystyy tuottamaan yritykset, koska me ollaan toisistamme riippuvaisia, että yhdessä me ollaan enemmän ja yksin me ei olla mitään, mutta uudet löydökset on vielä edessä. Me pystytään kehittämään asioita. Tässä on hyviä puheenvuoroja siitä, että miten tätä public-private partnershipia voidaan kehittää ja miten digitalisaatiota hyödynnetään arjessa ja miten saadaan potilasturvallisuutta paremmaksi ja sitten ihmisten elämänlaatua elämän loppukaaressa. Ja katsotaan vielä, mitä uutta voidaan löytää yhdessä ihmisten parhaaksi. Kiitos. Kiitos. Tämä kokonaisturvallisuus on tosi tärkeää ja erityisesti myöskin kun puhutaan ikäihmisistä, se turvallisuuden kokemus, mutta myös kaikki ne asiat, mitkä vaikuttavat siihen turvallisuuteen siellä kotona, liikkuminen ja sitten ympäristössä, turvallinen liikkuminen, esteetön liikkuminen ja just nämä palon turvallisuusasiat on tosi tärkeässä roolissa, kun muistisairauksiakin tulee enemmän, ettei jää hellat päälle ja muuta. Että se on hyvin moniulotteinen tämä turvallisuusnäkökulma. Ja otetaan täältä lisäkysymyksiä. Joo, mä oon Jorma Mikkonen. Mä kuulun Suomen suurista ikäluokista suurimpaan, eli on kohta 80-vuotias. Ja me alamme olla ongelma ainakin määrällisesti ja varmaan laadullisesti. Mitenkä Espoossa ja täällä hyvinvointialueella aiotaan vastata tähän saasteeseen? Eli meitä on huomattavasti enemmän kuin mitä meidän tämä väestö edellyttäisi, kun me sodan jälkeen synnyimme. Täytyy sanoa, että ei ole kyse arvokkaita ihmisiä ja tehnyt mahtavan elämäntyön, mutta Tuula saa vastata. Niin, no mä olisin kyllä nimenomaan vastannut tästä, että ikääntyminen ei ole ongelma, se on hyvinvoinnin tulosta. Eli me pitää olla vain tyytyväisiä, että väestö ikääntyy. Mutta totta on, että pitää varautua ja kyllä teemme suunnitelmia siihen, että kuinka paljon pitäisi rakentaa. Ja kuinka paljon erilaisia palveluja pitää lisätä. Me ollaan tehty kansainvälistä rekrytointia, jotta meidän henkilöstö riittäisi. Mutta kyllä mä sitten ajattelen, että käyttänyt sanaa, jota monet muutkin ovat käyttäneet, että varmaan tämä jarrutustehokkuus on kyllä yksi asia, mikä on merkittävä tulevaisuudessa. Ja tässä mä ajattelen, Markuskin voi varmaan kommentoida vaikka tekoälyn tulevaisuuden mahdollisuuksista, mutta mä ajattelen, että tekoäly on varmasti tekijä, jota me voidaan näissä sote-palveluissa huomattavasti enemmän hyödyntää niin, että tunnistetaan ne kohdat, joissa erityisesti tarvitaan se joko palveluiden interventio, välintulo, terveydenhuollon joku interventio, eli tunnistetaan ne, vaikka muistisairaudet on hyvä esimerkki, että mitä varhaisemmin tunnistetaan, saadaan lääkehoito käyntiin, omasta lähipiiristäkin on tuore esimerkki asiasta, niin toimintakyky aivan oleellisesti muuttuu ja kohenee. Eli sillä tavalla mä ajattelen, että mä en ole epätoivoinen. Meillä on erittäin paljon mahdollisuuksia. Meillä on alue, joka on kasvava alue myöskin väestöltään muilla tavoin. Meillä on paljon mahdollisuuksia. Sano vielä tästä tekoälystä, mihin Tuula viittasi, niin tästähän meillä on nyt kokemuksia terveyspalvelusta, että lääkärin vastaanotolla on tekoäly tehnyt kirjaukset siitä vastaanotolla, mitä siellä on tapahtunut. Eli ei tarvitse erikseen sanella, että lääkäri sitten tarkistaa vaan sen tekstin. Niin tätä samaa voidaan käyttää myös kotihoidossa esimerkiksi. Hoitajalla on enemmän aikaa sille itse asiakkaalle, kun kirjauksiin ei tarvitse käyttää aikaa, jos tekoäly sen hoitaa. Ja tämä on vasta suunnitteilla, mutta sitä voidaan hyödyntää monilla tavoin. Nyt meillä on useampi täällä kysymys. Täällä on vielä. Kiitos hyvin monipuolisesta kuvauksesta ikäihmisten palveluista. Ja se, mitä halusin kysyä, niin nämä palvelut on tietysti, palvelujen järjestäminen on se tärkeä ja se suurin tehtävä. Mutta mitä hyvinvointialue tekee, että me emme tarvitsisi niitä palveluja, eli hyvinvoinnin terveyden edistäminen, toimintakyvyn edistäminen ja niin edelleen. Et nostanut tätä tässä yhteydessä. No itse asiassa kyllä kuitenkin nostin aika, sanon näin, mutta haluan ehkä tähän terävöittää sitä, että
esimerkiksi nämä niin kuin matalan kynnyksen kohtaamispaikat, avoimet palvelukeskukset, olkkaritoiminnat, niin on mielestäni yksi ihan merkittävä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen paikka. Mahdollisuus saada liikuntaneuvontaa, tietoa hyvästä ravitsemuksesta, niitä niin kuin, joilla jokainen voi itse vaikuttaa sitten omaan hyvinvointiin. Sitten ehkä mä ajattelen, että myös näissä kaikissa matalan kynnyksen toiminnassa niin voidaan tunnistaa hyvin ne riskiryhmäläiset, jotka tarvitsisivat sitä niin kuin kannattelua ja ehkä varhaisempaa puuttumista ja tukea, jotta tilanne ei mene huonommaksi. Ja sitten ehkä ajattelen, että viittaa edelleen tähän jarrutustehokkuuteen ja miten tekoälyä voidaan hyödyntää, niin meillä on Suomessa jo kokeiluja käynnissä siitä, että esimerkiksi asiakas- ja potilastiedoista, toki asiakkaan potilaan luvalla, niin voidaan löytää niitä, eli tälleen riskiperusteisesti kohdentaa niitä ennaltaehkäisiä toimia. Ja tässä mä ehkä ajattelen, että meillä ei tulevaisuudessa ole välttämättä muutoin mahdollista kohdentaa isolle osalle väestöä samanaikaisesti jotakin henkilökohtaista, mutta sitten me tunnistetaan, että kuka erityisesti tarvitsee, niin sen me pystytään tekemään. Tähän vielä Tuulan hyvä puheenvuoro vielä sen verran, että nythän tämä terveyden edistäminen on sekä kunnan että hyvinvointialueen tehtävä ja sitä pitää tehdä yhdessä. Ja yksi asia, mitä Espoo on hyvin hoitanut, on tämä sporttiranneke, jossa pääsee ilmaiseksi tuonne uimahalleihin ja liikuntasaleille, sen tyyppistä, mutta sitten myöskin näitä erilaisia tiloja, missä kokoontua sitä kerhotoimintaa ynnä muuta, ja siihen ehkä Seppo Peltosen puheenvuorokin on, kun hän on aktiivi siltä suunnalta. Kiitos Mia. Joo, mä olen Seppo Peltonen ja Espoon eläkeläisten keskusliiton hallituksessa. Toimin yhteistyössä kaikkien eläkeläisjärjestöjen kanssa. Eli elämme ikäihmisten parissa. Ja meillä on, kun meitähän on, kun me lasketaan 65, jolloin eläkeläisyys on alkanut suurin piirtein, niin meitähän on noin 50 000 tällä hetkellä yli 65-vuotiaista. Ja mä edustan tässä EKL:ssä meitä olemassa olevia järjestöjen yhdistyksiä. Ja kaikki 6 eläkejärjestöä, kun yhteen lasketaan, niin meillä on mukana niissä 6000 ihmistä. Ja meillä on kuitenkin näitä 65-vuotiaita yli noin 65 000. Ja niin, sitä me hoidamme näissä eri tapahtumissa. Meillä on olemassa näitä paikkoja, näitä järjestöjä, järjestön yhdistyksiä, sinne vaan kaikki mukaan niin pääsee. Mutta sitten tulee kysymys niistä, jotka eivät kuulu näihin järjestöihin. Meillä on hirveän iso niin kuin tuska niiden suhteen, että siellä on kymmeniä tuhansia, jotka eivät ehkä tiedä näistä meidän yhdistyksistä tai näistä järjestöistä mitään, tai sitten eivät jostain syystä saa mitään kontaktia sinne. Eli tätä kaikkea hyvää, mitä me tehdään tänä päivänä, ja sitä on paljon. Me haluttaisiin tehdä sitä vielä paljon laajemmalle, paljon isommalle porukalle. Koko ajan haetaan vaan, nyt tuossa toissapäivänä perustettiin taas yksi yhdistys tuonne Espoolahteen, ja sinne saadaan heti ihmisiä mukaan. Mutta niitä tarvitaan lisää. Eli tämä ei ole nyt varsinainen kysymys teille, koska mutta enemmän niin kuin tämmöinen toteamus, että missä todellisuudessa mennään, että meitä on paljon meikäläisiä. Kiitos. Tässä voisi ehkä sen verran, mitä Tuula toi esille sen olkkaritoiminnan, niin sehän on niin kaikille avointa, ja toki jos siellä on senioreita, niin voi kertoa myös muista toiminnasta, mitä on olemassa. Meillä on vielä jokunen kysymys, sitten mennään, Markuskin voi sitten tulla tuonne eteen, niin voidaan ottaa yleisiä kysymyksiä sekä terveys- että ikäihmisten palveluista. Joo, mä Maritas. Tässä puhutaan tästä perusterveydenhuollosta, jos mäkin olen ihan perusterveydenhuollosta aina ollut, mutta joo, mutta jos joutuu erikoissairaanhoitoon, mulla on nyt ihan niin taas tosi ikävää tilannetta ja pelkona on, että tulee täysin todella liikunnallinen
meidän terveyden kannalta. Esimerkiksi 13 vuotta, mutta äidiltä peritty lonkkanivelriippuvuus, tämmöinen geeniperimä, ja mä joudun 13 vuotta perille, johon kipuja. Se oli yhtäkkiä pysäyttää tätä meidän terveyden, mutta tuleeko se jatkossakin olemaan tällaista. Ja sitten se edellinen oli sellainen, johtuen mun harrastuksesta, että sitten nämä julkisen puolen nuoret lääkärit eivät osanneet kertoa, että mikä se oli, ja joutui sitten erikoislääkäriin vastaanotolle pääsyä odottamaan monta kuukautta, ja sen jälkeen asia oli hoidettavissa ihan helposti. Mutta tosi ikäviä kokemuksia on tässä menneisyydessä. Miten tämä erikoissairaanhoito, tuleeko se jatkossa olemaan näin huono? No niin, kiitos tärkeästä kysymyksestä. Ja nyt tehdäänkö niin, että jos Markus tulee kanssa tänne eteen ja Tuulakin voi istua tai voitte seistä ihan kuin vaan. Ja Markus pääsee heti vastaamaan tähän kinkkiseen kysymykseen. Joo, meidän erikoissairaanhoitoa tuottaa se HUS-yhtymä, eli joka on 4 hyvinvointialueen Helsingin omistama yhtymä. Haluaisin ajatella niin, en nyt siis HUSin puolesta tätä voi kommentoida heidän jonotilannettaan, mutta haluaisin ajatella niin, että se pandemia oli aika, jolloin ne jonot sitten ryöpsähti, niitä ei ole saatu nyt kuriin, mutta tilanne on menossa parempaan suuntaan ainakin lukujen valossa. Mä olen samaa mieltä, että se on kestämätön tilanne, jos joutuu vuositolkulla odottaa aikaa vaikka leikkaukseen. Mutta tämä hyvin tiedostetaan, ja tästä toki mekin keskustellaan omistajana HUSin kanssa aika paljon, ja tilanne täytyy saada tosi paremmaksi myös siellä erikoissairaanhoidossa. Näistä erikoissairaanhoidon hoitojonoista, niin nythän HUSinkin osalta niin he pysyvät siinä hoitotakuussa varsin hyvin, että se on tosi korkea se prosentti, paitsi siellä on tämä ortopedia ollut yksi, ja sitten muistaakseni siellä oli jotain neurokirurgiaa, ja silmätaudeissa on ollut vähän haasteita kanssa, mutta erityisesti ortopedia on ollut hankala, ja siihen varmaan juuri teidänkin kokemus sitten liittyy tosiaan, niin kuin Markus sanoi, koronaan ja muuta, mutta siinä on edelleenkin työsarpäin, siellä on edelleenkin, että siellä mennään yli sen hoitotakuun, eli ollaan sinänsä laittomalla puolella, ja HUS on nostanut myöskin ostopalveluina, yrittää saada sitä hallintaan sitä jonoa sieltä. Mutta muilta erikoisaloilla se on pääsääntöisesti, he pysyvät kyllä siinä hoitotakuussa, tilanne on siltä osin parantunut. Psykiatrialla on valtakunnallisesti myöskin ollut haastetta, mutta sekin on menossa parempaan suuntaan. Ja nythän vielä noissa lapsille ja nuorille tulee se terapiatakuu käyttöön toukokuun alusta. Ja sielläkin ne digitaaliset palvelut myöskin auttaa jonkin verran, ainakin että voidaan joitain vastaanottoja käyttää myöskin sitten digitaalisesti. No niin, mutta jatketaan sitten kysymyksillä. Oliko joo sieltä takaa? Kiitos Jukka Salminen ja Aiskola. Ensinnäkin haluaisin kiittää Miaa ja Tuulaa ja Markusta hienosta esityksestä. Oli kiva seurata. Aika vakuuttavaa on teidän toiminta ja biotaston liikkeelle. Mä kysyisin ensinnäkin, että onko mahdollista, että nämä esitykset olisi Bloomin sivulla jossain ansiossa? Se on yksi kysymys. Toinen kysymys koskettaa ikääntyvien palveluja siinä mielessä, että kun tuolla somessa pyörii nyt keskustelua siitä, että miten eri kunnissa on jonotilanteet, ja siellä näkyy taulukoita, missä Länsi-Uudenmaan kohdalla lukee vähän päälle 300 jonossa. Ammattilaiset tietää sen, että se jonotuskäsite on hyvin epämääräinen, että se ei ihan totuutta kerro, mutta että mikä se tilanne oikeasti on tällä hetkellä? Sitä kysyisin. Kiitos. Joo, eli nythän Hesari taisi nyt viimeksi ainakin nostaa esille HALin selvitykseen liittyen koko Suomen hyvinvointialueiden näitä jonotietoja. Meillä on
No ihan samaa mieltä olen kuin Jukkakin, että näitä lasketaan aika eri tavalla. Ja itse mä en ehkä olisi niinkään huolissani siitä, että mikä se lukumäärä on, että mitä jonossa lukee, vaan että kuinka nopeasti siitä pääsee eteenpäin. Aika pitkään olen itsekin kuitenkin seurannut tätä alaa ja aina tulee uusia henkilöitä tietenkin jonoon. Jos tehdään palvelutarpeen arviointia, uusia tulee ja yhtenä päivänä niitä, meillä on itse asiassa jonossa noin 120 henkilöä. Mutta se odotusaika, että pääsee sitten sinne asumispalveluun, niin se on verrattain hyvä. Tällä hetkellä me puhutaan noin 40 päivästä, mutta että kun me katsomme koko aluetta, niin meillä on kuntia, että se voisi olla vaikka 0 päivää. Eli hyvin erilaiset tilanteet, ja tähän vaikuttaa paljon juuri se, että jos on toive ihan tiettyyn hoitokotiin, tiettyyn paikkaan, niin sitten se odotusaika voi olla vähän pidempi. Suurin osa niistä, jotka meillä odottaa, me seurataan tätä viikoittain, niin odottaa itse asiassa kotona. Ja sitten jos siellä on kriittinen tilanne, niin tarjotaan toki lisää palveluja. Välillä omaiset haluaa valita, että okei, me haluamme odottaa kotona ja sitten omaisetkin ottaa isompaa hoitovastuuta. Muutamat odottaa lyhytaikaispaikalle, saattaa liittyä vaikka omaishoitotilanteeseen. Ja toki sitten joku on voitu jo vaikka kotona tehdä se palvelutarpeen arviointi, että nyt ollaan siinä vaiheessa, että olisi aika mennä hoivakotiin, sitten tuleekin sairaalajakso ja sieltä se sitten laukaisee, että siirrytään. Mut itse mä ajattelen, että meillä on tilanne niin kuin verrattain hyvä ja myöskin jonkin verran tyhjiä paikkoja alueella. Meillä ei tällä hetkellä ole myöskään meidän sairaalapaikoilla mitään ruuhkaa. Joo, mä siellä vielä tätä Tuulan vastausta, että nythän meillä laissa on 3 kuukautta, pitää 3 kuukauden sisällä päästä. Ja nyt olisi 46 ja siihen vaikuttaa. Varmasti siellä on niitä, jotka odottaa sitten pidempään ja sitten, mutta kuitenkin 3 kuukauden sisällä pitää päästä. Mutta varmaan kaikki ollaan sitä mieltä, että sinne pitää sitten päästä, kun sen tarve on, sanottiin laissa mitä vaan, mutta lakia noudatetaan kuitenkin, vaikka on tätä jonoa. No niin, minun nimeni on Olli Kallio, ikä 79V ja olen ammatiltani korvalääkäri. Minulla olisi Markukselle pari kysymyksen tapasta, tai oikeastaan vähän kommenttia, vähän kysymystä. Ja ne liittyy siihen omalääkärin vastaanottotoimintaan. Kun olin vielä aika nuori ja opiskelin, niin serobakteeriologian professorimme kysyi meiltä kandeilta luentosalissa, kuka tietää, kuka on hyvä lääkäri. Ja tietysti kaikki auditoriossa olivat ihan hiljaa, kukaan ei osannut sanoa mitään. Jolloin professori sanoi, että hyvä lääkäri ei ole se, joka tietää kaiken, vaan se, joka tietää, kuka tietää. Ja tästä on aasinsilta siihen, että kuinka paljon on mietitty sitä, miten matalalla kynnyksellä voi tehdä korkeatasoisia konsultaatioita ilman, että potilasta aina tarvitsee edes lähettää jonnekin paikkaan. Ja sehän onnistuu hyvin pitkälti nykyään kyllä teknologialla. Ja sillä voi säästää aika paljon. Toinen asia liittyy siihen, kun ammatinharjoittajana tekee työtä, niin millä tavalla rahoitetaan tutkimusvälineet? Onko se niin kuin hyvinvointialueen rahoittamia vai ja missä määrin työntekijä pystyy itse siihen vaikuttamaan? Koska vanha totuus on se, että kunnon ammattimies ei tee töitä huonoilla välineillä. Sieltä pitää olla kunnon ajanmukaiset välineet. Ja ne vähän maksaa, se on se ongelma. Mutta ne kuitenkin tuottavat sen investoinnin hyvin nopeasti takaisin. Ja oma kokemus vähän on sellainen, että yleislääkäritasolla pitäisi olla monessa asiassa selvästi korkeatasoisemmat tutkimusmahdollisuudet.
Että silloin on usein kysymys juuri vastaanotolla olevista välineistä. Että tällaisia mietteitä. No niin, Markus. No niin, oikein hyviä kysymyksiä. Jos aloitan itse tutkimusvälineistä, homma menee nyt ainakin alkuun niin, että meillä on koko se meidän laitteisto, infra, ja sitten ammattiharjoittaja tai pienyrittäjälääkäri vuokraa meiltä sen, eli maksaa sitten käypää vuokraa samoin kuin tiloista. Se on toki huomioitu sen korvauksessa niin, että me ymmärrämme, että sitten sille täytyy palkkaakin jäädä sille lääkärille. Eli näin. No, miten norjalaiset tekee? Niin tuossa haasteltiin yhtä porukkaa sieltä, niin ne oli 4 lääkäriä lyöttäytynyt yhteen, perustanut kliniikan ammattiharjoittajina, ja ne oli ostanut porukalla ultraäänilaitteen sinne. Mitä monet yleislääkärit pystyy laskemaan ultraääntä, tekee kaikenlaista. Eli me ollaan niin alussa, että meillä on tässä vaiheessa vielä se käytäntö, ja kun meillä ei ole oikein vielä vakiintunutta mallia siihen yrittämiseen, niin voi olla ryhtymisvapinaa yrittäjäksi, saati välineistöhankkijaksi. Niin me nyt turvataan tässä vaiheessa, että ne saa kaikki samat välineet kuin meidän yleislääkärit. No sitten konsultaatioista, niin erittäin oleellinen kysymys, että yleislääkäri voi toteuttaa hyvin pitkälle potilaiden hoitoa, kun hän saa hyvän konsultatiivisen tuen vaikkapa erikoissairaanhoidosta. Ja me ollaan HUSin kanssa rakennettu reaaliaikaisia etäkonsultaatioista, mikä on yksi hyvä esimerkki. Eli potilaan ollessa jopa vastaanotolla voidaan ottaa videoyhteys HUSin erikoislääkäriin, hän liittyy siihen vastaanottoon, siis syntyy vähän niin kuin yhteisvastaanotto. Näitä ollaan tarjottu heti näille ammattiharjoittajille samalla kuin omillekin lääkäreille. Mä ajattelen, että kun me saadaan tämä meidän toiminta organisoitua vielä nykyistä paremmin, niin näiden konsultaatioiden vastaanottaminen on vielä helpompaa HUSista. Joskus 90-luvulla kokeiltiin mallia, jossa nämä yrittäjäkokeilussa olevat lääkärit lähetetään privaattiin vaikka 5 kertaa vuodessa. Se on yksi, mitä voidaan harkita, mutta toki ensisijaisesti HUSin kanssa tehdään sitä yhteistyötä. Ja meillä on myös jonkun verran omia spesialisteja, joita he voi hyvin matalalla kynnyksellä konsultoida. Se on niin kuin kaikki kaikessa. Ja esimerkiksi mä oon pohtinut, että meillä vaikka psykiatria on semmoinen ala, mihin ei tarvita aina laitteita ja välineitä, niin voisiko vaikkapa 20-30 ammattiharjoittajaa tai omalääkäriä kohtaan olla yksi perustason psykiatrikonsulttina esimerkiksi. Eli tämmöiseen malliin on aika kätevää nivoa sitä välttämättä konsultaatiotukea. Ja sitten jatketaan kysymyksiä. Joo, yksi pieni kysymys koskee tätä etähoitoa, etäkontaktointia. Mulla on 2 lääkäriä perheessä. Toinen lääkäri on Vaasassa, toinen on Oulussa. Ja mä olen sen päässyt seuraamaan vieressä, että mun äiti, joka nyt eli 101-vuotiaaksi, nyt lähti pois. Näitä kontakteja, millä tavalla siellä on tehty, niin se on tämä ruutu, tämä ruutukontakti Oulusta tuonne Pudasjärvelle ja Kajaan. Et siellä, jos lääkäriä ei muualla niin lähellä ole, niin ne pystyy sitä kautta paljon kontaktoimaan. Että se on tavallaan sellainen elämä tapahtuu siitä huolimatta. Ja kun ajattelee, että siellä Oulu ja tätä aluetta siellä, niin se on vähän niin kuin meidän tämä meidän Länsi-Uusimaa, koska tämä on niin kuin etäisyyksiltään melkein samanlaista toimintaa. Eli se on semmoinen suosittu asia. Joo, kommentteja. Joo, me ollaan vähän niin kuin Suomen pienoiskoossa, ihan niin kuin sanoit. Ja nämä on käteviä tapoja, että usein on rakennettu niin, että jos vaikka meillä hoitohenkilökuntaa, vaikka lääkäri puuttuu, niin voidaan hoitaja vastaanotolle tulla potilasta siinä ottaa, jos vaikka kotona ei ole laitteita. Voidaan saada aika tarkkaakin kuvaa siitä. Ja ennen muutahan nämä etäyhteydet on tosi hyviä silloin, kun tunnetaan vielä se potilas. Se on erittäin turvallinen tapa hoitaa monia asioita, että auttaa niin tässä niin kuin tietyllä tavalla maaseutumaisilla alueilla, mutta auttaa myös niin kuin kaupungeissa. Ei tarvitse lähteä kotoa, kun jos hoitosuhde on tuttu, niin siinä on erittäin hyvä tehdä etäkontakteja myös. Se on melkein sama kuin omahoitaja. Omahoitaja kyseiselle vastaan. Joo, ja voisin ehkä tässä, kun tuli oma hoitaja puheeksi, niin nythän tässä omalääkärillä on työparina hoitaja, että se ei ole pelkästään lääkärivetoinen, mutta on se omalääkäri, mutta siinä on työparina hoitaja. Ja tietenkin myöskin ne kaikki muut ammattilaiset, mitä siellä terveysasemalla sitten on, jos tarvitsee fysioterapiaa tai toimintaterapiaa tai muuta, niin moniammatillisesti voidaan sitten tietenkin kääntyä tai sosiaalityöntekijän puoleen ja muuta. Mutta otetaan täältä seuraava kysymys.
Kiitos etäpalveluihin liittyen ja digitaalisuuteen liittyen. Niin miten tätä chattipalvelua, missä laajuudessa ja millä tavalla tätä ollaan kehittämässä? Lähinnä siinä mielessä, että minkälaisia asioita voi chatin kautta hoitaa? Joo, eli tosiaan huhtikuussa on tarkoitus, että tulee meillä käyttöön täällä Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen tämmöinen Lunna-niminen asiointikanava. Ja käytännössä itse asiassa voi hoitaa mitä tahansa asioita. Eli emme ole rajanneet sitä, että eikö voisi kysyä mihin tahansa asioihin liittyen. Voi kysyä neuvoa vaikka seniori-infosta ikääntyneiden asioihin tai ottaa yhteyttä terveysasemalle tai suun terveydenhuoltoon. Että viestiä jättäessään ei tarvitse niinkään. On yritetty tehdä selkeäksi, mutta ei tarvitse arkailla ottaa sitä käyttöön ja laittaa kysymyksiä. Joko kiireetön viesti tai käynnistää chat-keskustelua. Me pyritään, että me oltaisiin niin kuin ammattilaisina ketterämpiä sitten tarvittaessa ohjaamaan siellä oikealle ammattilaiselle, että aina ei tiedä, että kehen kuuluisi ottaa yhteyttä. Tässä voisikin kysyä itsekin, että kun käyttää näitä esimerkiksi verottaja tai pankilla on tämmöisiä niin tekoälyä, joka sille laitetaan kuin kysymys ja sitten se siinä kysyy jotain kysymyksiä ja sitten minä siirrän asiakasohjaajalle tai johonkin tällaiselle, niin onko tällaista mietitty? Ihan sellaisena, että ei sellaista chatbottia meille tule, että ja monihan yrittää heti vaan päästä sille ihmisen pakeille ja monesti pääseekin aika nopeasti. Mutta kyllä me tämän tyyppisiä ratkaisuja toki niin tavallaan hyödynnetään, että meillä on siellä sellaisia rakenteita, että valitse vaikka, että mihin huolesi liittyy. Liittyykö se tuki- ja liikuntaelinvaiva? Jos liittyy, niin voidaan fysioterapeutti laittaa heti ekana vastaan tyyppisesti. Eli me voidaan sellaisia niin rakenteita luoda, jotka sitten ohjaa ilman ihmistä heti siinä alussa vähän eteenpäin. Joo, hyvä. Näin. Meillä on Jarmo Nieminen. Joo, kiitos. Jarmo Niemen tosiaan nimi ja kameran takaa tulin kysymään. Tällaista kuultiin, että lääkäripula ja vaje on yksi suuri ongelma tässä perusterveydenhuollossa. Kysyisin tällaista tehokkuusnäkökulmaa. Itsellä oli hyvä kokemus, kun tuolla reissussa polveni loukkasi muutama vuosi sitten ja onneksi oli matkavakuutus ja pääsin sitten Pohjolan sairaalaan sitä vammaani tutkituttamaan. Lääkäri oli huoneessa, tai se oli 2 huonetta, jossa kummassakin oli 1 hoitaja ja lääkäri oli näiden 2 huoneen välissä. Menin ensin siihen ensimmäiseen huoneeseen, otettiin perustiedot ja laitettiin mut valmiiksi siihen tutkimuspöydälle, housut pois ja mitä nyt tarvittikaan tehdä, että sai polven näkyviin. Ja sitten kun mä olin siinä valmiina, lääkäri tuli, hän kerkesi hyvin sen 10 minuutin aikana, joka oli varattu, niin juttelee mukavia, tutkii sen polven ja kertoo hoitajalle, että miten sitä nyt edetään. Ja sitten hän siirtyi taas siihen toiseen huoneeseen ja hoitaja kuuli nämä diagnoosin ja hoito-ohjeet ja teki ne kirjaukset. Eli lääkärille ei kulunut aikaa ei valmisteluun eikä kirjaukseen. Niin onko tämmöistä mallia tai ideaa kokeiltu tässä hyvinvointialueella soveltaa? Meillä on tuon tyyppisiä malleja. Tuli hyvä esimerkki, että nimenomaan vaikka tämmöisessä akuuttitilanteessa toimii. Että meillä on julkisen sektorin päivystyksiä, missä on tämän tyyppisiä malleja. Itsekin on päivystänyt, missä on käynyt piipattelemassa, että hoitaja soittaa, tuppa nyt kattoo mitä hommaa, ja minä käyn ja mennään seuraavaan. Ja sitten joskus katsotaan alusta loppuun itse. Ja niin kuin erilaisia malleja, mutta kyllä meillä on siinäkin vielä varmasti kehitettävää, että saadaan sitä viritettyä. Ja puhuttu omalääkärimallista, niin sehän tuo sitten tehokkuuden taas sitä kautta, että se on tuttu se potilasta ja asiakas. Ja niin kuin Mia sanoi, niin se oma hoitaja on hirveän tärkeä siinä, että he tuntee myös sen väestön ja siis lääkäri ei yksin pärjää. Siihen tarvitaan se muukin tiimi. Kiitos. Ja olisiko vielä kysymyksiä täällä yleisössä? Olisi vielä muutamalle kysymykselle aikaa. Voitte miettiä vielä hetken, jos on, ja mä voin tässä samalla kertoa tästä yli 65-vuotiaiden tulevasta Kela-korvausmallista, joka se on nyt lausunnoilla alueilla, ja ajatuksena siinä on, että yli 65-vuotiaat voivat käydä yksityisellä julkisen palvelun hinnalla, ja siihen kuuluu myöskin sit tarvittaisiin joitakin laboratoriokokeita ja röntgenkuva mahdollisuus, ja siinä on hintakatto, eli se käynti ei saa maksaa
kuin maksimissaan 70 €. Ja se on tulossa näillä näkymin ensi syksynä. Se ei nyt liity tähän, siis se ei ole omalääkärimalli. Toki sitten jos haluaa käyttää samaa yksityistä lääkäriä sitten, niin voi toki sitä käyttää siihenkin. Ja se on maksimissaan 3 kertaa vuodessa. Mutta se on niinku se on vain tämmöinen lisä tähän, että se ei millään tavalla ole poissa näistä julkisista palveluista, vaan mahdollisuus, jos haluaa käyttää, tulee vaikka joku kiiretarve ja on tarve käyttää sitten, tai haluaa nopeasti saada sen ajan myöskin yksityistä, mutta se on vain yli 65-vuotiaille kohdennettu. Mutta olisiko täällä nyt vielä kysymyksiä? Tyhjentävät esitykset on ollut kaikilla siellä vielä Seppo Peltonen. Kiitos. Me ollaan aika paljon tuossa EKL:ssä käyty keskusteluja nyt myöskin virkailijoiden kanssa. Ja mun syvin keskustelu on ollut nyt Markku Markkulan kanssa. Ja ollaan keskusteltu siitä, että kun on olemassa hyvinvointialue ja on olemassa kunta. Ja kun me tiedetään, että siinä menee se joki siinä värissä, ja kun sä piirrät siihen sitä viivaa, kummalle puolelle se sitten johtaa. Ja kun puhutaan tästä terveydenhoidostakin, niin jos on tämmöinen seniorikeskus, tämä ydinajama takaa tällä puolella, ja sitten on sitten taas seniorineuvola tällä puolella. Ja kysymys on siitä, että miten paljon on ajateltu sitä, että nämä toimisi yhdessä. Koska nyt ne menee, että jommalle kummalle jokeen menee tämä asia. Ne menee vähän ristiin. Eli me toivotaan, että olisi sellainen tilanne, että näitä voisi yhdistää. Että silloin tulisi sekä neuvolapalvelu että tämä toinen isompi rinnan. Joo, tässähän kun meillä on 10 kuntaa, niin 10 kunnan alueella kaikki kunnilla on vähän erilainen tapa. Ja tässä nyt Seppo osin viittasi siihen, että miten ne tarjotaan tällaisessa seniorikeskuksessa vaikka järjestöille tiloja. Ja ei suoraan sanonut näin, mutta näin. Niin tässä on jokaisella kunnalla erilaiset mallit ja hyvin monet kunnat on avanneet näitä omia tiloja, koulujen tiloja, nuorisotiloja ja monia muita tiloja myös järjestötoimijoille. Ja voi olla, että on jo ennen hyvinvointialuetta avattu vaikka ikääntyneiden palvelukeskuksia, niin myöskin järjestötoimijoille, niin kuin täällä Espoossakin, vaikka Leppävaaran elä- ja asukeskus ja Soukka ja Kauklahti ja niin edelleen. Niin jotenkin näen, että kun kunnat toki on kaikki itsenäisiä toimijoita, niin meidän täytyy joka kunnan kanssa käydä tämä keskustelu, että miten lähdetään rakentamaan niitä periaatteita, että miten tiloja käytetään. Mutta en näe siinä mitään estettä, etteikö hyvinvointialueen tiloissa voida toimia kunnan toiminta, järjestötoiminta ja hyvinvointialueen toiminta ja varmasti ihan päinvastoinkin. Ja tästähän me ollaan Espoon kaupungin kanssa käyty myöskin keskustelua, että silloin haetaan se yhteistyömalli ja mahdollisesti mallit, että miten vaikka kustannusvastuut jakautuu. Mutta haluan korostaa, että jokainen kunta päättää näistä itsenäisesti ja me käymme kaikkien kanssa näissä keskusteluissa. Tämä on aika, niin kuin Tuula sanoi, pitää käydä kaikkien kanssa erikseen. Ja tämä on myöskin semmoinen asia, missä poliittisesti on tärkeää katsoa myöskin, että se toimii sitten eri alueiden suuntaan ja että saadaan se menemään niin, että se ihminen, joka niitä palveluita käyttää, niin ei hänen tarvitse tietää, onko se kunnan tila tai hyvinvointialueen tila, vaan se pitää hoitua siellä taustalla ja ne sopia niistä järjestelyistä. Ja siihen kyllä tarvitaan sekä kunnan tahtotilaa että hyvinvointialueen tahtotilaa ja nähdään, että se on molempien etu, että se hoidetaan yhdessä ja yhteistyössä. Ja kyllä nämä pääsääntöisesti meillä on ollut hyvää yhteistyötä ja koko ajan se rakenteet tästä
saadaan vielä mutkia suoristettua ja käydään keskusteluja, oli se sitten kuntien suuntaan, HUSin suuntaan, muiden hyvinvointialueiden suuntaan. Et yhteistyötä tässä tarvitaan ja vaikka ollaan kokonainen hyvinvointialue ja nähdään nämä palvelut kokonaisuutena, niin kyllä tässä neuvoteltavaa on eri suuntiin sekä Markuksella ja Tuulalla, kaikilla virkamiehillä, jotka täällä toimii ja myöskin sitten poliittisilla päättäjillä. Ja täytyy sanoa vielä omasta puolestani, että se on kyllä ollut avartavaa myös nähdä sekä hyvinvointialueen puolelta että Espoon päättäjänä, että mitä asioita siellä käsitellään ja myöskin edistää niitä asioita molemmin puolin, että saadaan ne oikeasti menemään yhteen suuntaan. Niin siinäkin on ollut omat etunsa, että on eri tasoilla päättämässä. Mutta nyt meillä on ilta päättymässä. Haluuko Markus ja Tuula, onko teillä vielä jotain, jos haluat vielä jotain sanoa? Ja tässä loppuun vielä teitä. Joo, kerran pystyy puhumaan Marki on sporttirannekkeesta 68 plus V saa ikinä luopua. Se on kyllä maailman paras juttu. Mä oon vuodesta 12 harrastanut vesiliikuntaa. Ja sitten toi Olarin mun kodin lähellä oleva pikkuallas, se on taas niin korjauksien alla ja mä oon käynyt siinä vuodesta 12 ja tutustunut paikallisiin ihmisiin tosi paljon siellä ja siellä on kuntosali, jossa mä myös käyn ja sauna, hyvät vanhat saunat ja ihmiset haluaa sen altaan takaisin. Se on nyt sen taas korjattavana ollut viime kesästä lähtien ja ihmiset toivoo, että se korjattaisiin, koska se on hirveän tärkeä. Siellä käy tosi paljon vanhoja ihmisiä kuin myös työikäisiä ja nuoria. Joo, viedään tätäkin viestiä tuolla Espoon elimissä eteenpäin tästä Olarista, mutta sporttiranneke on erinomainen täällä Espoossa ja sitä on yritetty kannustaa muitakin kuntia ottamaan käyttöön Länsi-Uudenmaalla, koska liikuntahan on parasta lääkettä myöskin sekä nuorille että vanhemmille ja kaiken ikäisille. Mutta me päätetään tältä osin tilaisuus täällä. Kiitokset aktiivisesta osallistumisesta kaikille. Kiitos Markus ja kiitos Tuula erinomaisista esityksistä ja keskustelusta täällä.